lähtee vetämään. Mei, sitten tota vanhempi kappale. No olihan toikin äskenen helvetin vanha, mutta... Ei niin vanha kuin tää seuraava. Tämähän on ekalla levyllä. Minä sitten tää ilmestyi, niin minä tiedän koko bändistä yhtään mitään. Deathwish! We'll be right back.
Kiitti. Se oli Kaa Plutonemuja. Ensimmäinen kappale, uusi, tällä orkesterilla, niin kuin minä pääsin oikein niin kuin levyttämäänkin. Tulin bändiin siis viime vuonna, maaliskuussa, ja sekin meillä on kahden treenit, ja tämä on toinen keikka. Levy on tuolla. Mun nimi on siis Epe Riksusta. Hanging on the tree.